primera hostia está a la sisa, papá, saca. Ihana wee-winkin. Meistä kävi ehkä jo hämärää ja ihana wee-winkin. Ja pohdataankin pärjöille ja opettaville matsuunille, miten viedään kamelia neulasimman lävitse, nimittäin poittekö, että rakkaudesta urheiluun, eivätkä rakkaudesta Ruotsiin. Mistä tietää, että mies täyttää 77? Pystyykö Suomi vielä peliä parantamaan? Mun täytyy olla kiitollinen tästä fantastisesta porukasta, joka tänä iltana on tässä paikalla. Täällä on konvergenssia, talenttia, distanssia, balanssia, tendenssia. No täällä on ainakin tärinää ja pörinää. Niin! Minä ihmettelin ihan samaa asiaa, että mikä siinä nyt on niin kiihottu. Se on hirvittävä meininki sinun muukalaislegionalaiset, ihan pelkkiä teletappeja.